Tervetuloa meidän uudelle videolle. Nyt me ollaan tullut tänne Hyvinkäälle Sahamäen Frisbee Golf radalle. 20 väylää kai on ja me lähdetään tänään pelaamaan niitä. Yeah. Nauttikaa videosta. Hyvä on. Nyt on hyvä. Nyt tää ensimmäinen väylä. Tää on tällainen 65 metrinen parkolmonen. Kori on tuolla oikealla vähän ja tommonen väli tossa on. Joo, Tuolla noin. Se on kans hyvä. Jep. Mä ei tää archeria lättinä vaan tonne. Ja sit sä vetät suoraan. Se oli aika täynnä. hyvä. Joo, se on siinä 3 metriä. Siitä saa pari. Joo, ja ei siinä hyvä. Hyvä. Birdillä on kiva olla takia. Nyt meillä on 3. väylä, 2. väylällä oli ongelma tossa, niin ei pystynyt kuvata, niin tämmönen 72 metrinen parkolmonen. Tuolla mä heitän jotain korea tonne vaan ja toivottavasti menisi vähälle koriin. Oi vittu. Mutta meni ihan hyvin, se on Joo. se. Meidän taktiikalla tällaista hyssää vaan. Jep. Sekin on vähän tiukka kuin mullakin, mutta se on kyllä lähempänä kuin mä. Aika lähellä. Joo, se oli hyvä. Tästä jäi 12 metriä, ehkä 15 puttia, niin mä laitan tästä lisää. Ui, vähällä teillä sai. Jep. Se oli. Nyt saa pari. Hyvä haku. Hyvä. Nyt on tää 4. Tää on tällainen par 3. Tää olisi vissiin normaalisti, niin se kori olisi tuolla, tää olisi pannilla. Niin. Nyt se on tossa, kun on talvi varmaankin. Joo. Mutta joo, mä heidän sain kyllä tonne. Jop. Vähän flippas. No se on keskellä väylää. Hyvä. Mä heitän tosta vähän tuommoista tyttöä, joka vähän flippaa ja lentää tuolla. Oi, se lähti. No sekin on keskellä. Me ollaan aika verkkä. Jep. Se on. Hyvä. Sieltä Jullen lähärikori on tossa noin. Putilla. Ja mä puttasin tossa parin siellä sisään. Hyvä. Tässä on nyt 6. väylä. Tää on tämmönen, tää on talvileiska ja meillä vähän joudutaan, meillä ei ole pelattu, niin vähän suunnittelua. Tää on tämmönen hysse. Ja mä oon nyt yksalle ja sä oot Paarissa. Joo. Niin mä heitän tosta metodihysseä vaan tonne. Juu. Ui, jäi vähän. Meni miten? Joo, Se oli hyvä. ui kaiken läpi siellä. Jäi nä.
Vähäaikainen feidi, mutta se on ihan hyvä. Se on siinä nastalla. Tästä birdie-puttia sisään. Hyvä. Nyt on tää 7, tää on vähän yli 100 metrinen suoraan tonne, niin näitä instinktillä. Juu. Tässä on toinen mando, joka pitää kiertää. Hyvä on. Millis? Mä heitän Diamondilla semmoista kovaa hyssägrippiä, et ehkä tonne. Eli jäi käteen, mut siitä saa pari vielä. Jee. Joo, semmonen sylkäsy sit aivan sentterissä, mutta Mitä? tästä vaan bogi. Ja sulle birdie. Hyvä. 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 Älkää holari. Tässä on 13 väylä meidän. Tässä on toi... Mä oon 2 alle tuloksessa ja sä oot... 1 alle. Joo, niin. Mä heitän nyt kontentin vuoksi ehkä tämmönen 100-metrinen vajaa ehkä, niin mä heitän rolleria Juu. tähän, niin tää on kyllä tosi kiva tää talvileijantti, täällä on ollut uusi tää, niin tämä kyllä kaikkea. Joo, tää vissiin rakennettiin tänään. Niin tänään. Ja. Mä heitän sitä
Yeah. Matalan sieltä saat pari. Siellä vasemmalla, mutta sieltä saa kans pari. Sieltä sitten pidän lähäriä korille. Ui, ei ollut kaukana korista. Hyvä oli. Lähti vähän talana missä. Yeah. Julle rollas tonne vähän tosta päältä. Ja mä laitan tästä mun puti. Nyt on tällainen varmaan, en oo tätä talvilejotti, mutta varmaan helpoin vielä tämmönen aika pakko birdi paljon. Tonne olisi joku 35. On tonne ehkä 40. No joo. 4-5, mutta tämmönen. Joo. Nyt on hyvä. Vähän palautti, oli lähellä hollarilta. Hyvä oli. Yeah. Mä heitän arsenilla tuon sellaisen milliamppää. Ja Joo. toi tästä sinne korille meni. Sieltä välistä. No se meni vähän pitkäksi. Joo, sit sä kyllä birdia puta. Joo. Tosta on ehkä 15. Lähellä. Hyvä. Tässä on 15 väylä. Tämmönen 80 metrinen about voisi Joo, olla. jotain sellaista. Niin, mä heitän archeria ja yritän sinne saada. Joo. No varmaan riittää, kun käyn näpit vähän jää. Kyllä riittää. Feidää. Kyllä riitti sinne, mutta siitä saa kyllä ton mikä. Paari. Joo. Se kans vähän valu sinne toiseen suuntaan, mutta sieltä matkataan. Meidän tahtikilla tällaista suoria hyvissä. Joo. Hyvä on. Tässä on tällainen jäppi pieni tossa. Joo. Mä heitän noin. Ehkä mä puttaa Svanilla. Jos ihan suoraan pitää putata, niin Svanilla. Elä pyörin nyt. No, siitä sä saat sisään varmaan. Ja mä nostan tän Svanin tähän perään. 16 väylä, niin kuin näkyy, on tämmönen metsäpilli. Aika tiukka gäppi, niin ehkä about 70 metriä, niin Julius lähtee tätä suorittamaan. Jop. On täydellinen. Jees, hyvä. Millis. Hyvä. Mä heitän archerilla tosta tällaisen lättinä vaan. Lentää suoraan. Pikku milliamppi karkas, mutta ei se haittaa, että se on aika hyvä. Se on siinä putilla. Varma sentteri ainakin. Hyvä. 17 väylää tulee par 3, ehkä 70-80 metriä. Ja tässä on pari läppiä. Tässä on tuolta vähän leveämpi ehkä. Mä lähden sieltä leveältä. Ja korjan tuolla näkyy varmaankin kamerassa. Joo.
siitä. Julle heittää instiktillä hienon heiton. Hyvä. Se on aika milli. Puttaa tästä vaan. Vanilla tästä vaan. Juu. Se on siihen kiveen, niin se on siinä nostalla. Ei ollutkaan Julle ihan millissä, vaan kympin pitkänä, mutta multa tästä paaria. Tää muuttuu nyt parigolfiksi, että Julle saa tästä paarin kanssa. Nyt ollaan saavuttu meidän viimeiselle väylälle. Tää on 79 metrinen par 3 tohon alamäkeen, niin tuosta vaan joku pare näppi tonne. Juu. Lähti nokkaan. Se on keskellä väylää. Joo. Ei tää monena saa. Joo. Mene keskellä väylää. Ihan hyvä. Toivottavasti kiessi vikaa puttaa. No onhan tässä nyt vielä 25 metriä matkaa. Joo. Se oli lähellä. Julle laittaa sitten jonkun forenne korille. Ui vitsi, ei ollut kaukana. Hyvä oli. Puttaan tästä. Joo. Tän vikaväylän tuli ikävää bogia molemmille, mutta Kiitos kaikille, jotka katsoivat videon loppuun asti. Outro on kuvaa, mutta se voidaan tehdä tässä nyt. Eli kaikille, jotka ei ole vielä tilannut meidän kanavan, tilatkaa nyt. Meillä on 300 aivan just rikkiä. Suurin osa teistä ei ole tilannut meidän kanavaa. Ja tänään me oltiin Sahamäessä. Se oli kyllä, tulee olemaan varmaan ensimmäinen video tuolta talvileiskalta. Oli kyllä tosi upea rata ja tulokset on tässä. Mä taisin pelaa 3 tai 4 alle ja Julle pelasi paariin. Niin nyt kaikki tilatkaa kanavaa ja tykätkää videossa. Me nähdään seuraavassa videossa. Moi moi!